tervetuloa KPV-AC Oulu jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyy KPV:n 1-0 voittoon. Tosi vauhdikas ottelu. Ja varsinkin yleisön menevä, näin väittäisin. Täällä on tällä hetkellä enemmän legendoja paikalla kuin monessa muussa lehdistötilaisuudessa. Otetaan ensimmäisenä AC Oulun puolelta Markus Heikkinen, tervetuloa. Miten näit tuona tämän päiväisen matsi? No toki ennakko oli varmaan molemmilla tiedossa, että miten joukkue tulee pelaamaan. Ja suurin piirtein, ainakin meidän mielestä mentiin aika käsikirjoituksen mukaan, että saatiin pallonristoja. Oli semmoisia vastahyökkäyspaikkoja, joista ei kyllä sitten ihan niin lopullisesti päästy maalintekopaikkoihin. KPV sai vähän meidän hölmöilystäkin painetta meidän boksiin erikoistilanteista ja siitä tuli sitten eka maali. Toinen jakso sitten aika lailla samaa rataa, että voisi sanoa, että tänään oli periaatteessa niin maalin peli. KPV teki sen ja me ei taaskaan onnistuttu kääntää, että sama tarina jatkuu meidän osalta vieraspeleissä valitettavasti. Kiitoksia oikein paljon, Mako. Otetaan seuraavaksi sitten Henri Myntti sieltä toiselta puolelta. Henri Myntti, aika tyylikäs ottelu tänään sinulta ja teiltä. 1-0 voitto. Ei ehkä niitä maailman hienoimpia hienouksia, mutta tärkeät 3 pistettä. Miten näitä ottelu? Joo, ei ollut kauhean hieno tulos, mutta sitäkin tärkeämpi tulos meille. Että muutama peli tuossa mennyt edellisiä vähän niin ja näin ja ei oikein tulosta saatu, mutta nyt oli pirun tärkeä tulos meille. Että Mako sanoi tuosta pelistä, että tasainen peli niin kuin se olikin, että kyllä mä näen sen ihan samalla lailla, että maalin peli ja nyt tällä kertaa näin päin, onneksi. Kiitoksia oikein paljon. Pääsetään pelaajat suihkuun ja otetaan coachit sen jälkeen. Otetaan ensin sitä AC Oulun Mika Lähderinne. Ottelu päättyy 1-0. Pelaajat tuossa vähän jo kertovat, minkälainen ottelu oli, mutta coachilla on monta kertaa aika erilainen näkemys kuin pelaajilla, niin kerropa sitten oma kantasi, kuinka tuo ottelu 1-0 päättyi KPV hyväksi? No kyllä mä aika samalla linjalla on kuin pelaajat tuossa. Meillä oli se ensimmäinen puolisen tunti, oli niin kuin meidän semmoinen momentum. Ei saatu niistä paikoista, mitä siunaantui lähinnä erikoistilanteiden kautta, niin ei saatu sisään ja sitten tosi harmittavasti niin just ennen taukoa niin tekivät sen ainokaisen että, ja ei päästy rinnalle sitten toiselle jaksolle. Kyllä, otetaan tämmönen ehkä erikoinen kysymys, mikä se on se ero pelata kotona ja vierasta? Teillä on mielenkiintoinen rekordi tältä kaudelta, niin kerropas nyt viisana miehenä, mikä se ero on? Joo, en ole aikaisemmin tämmöistä kohdannut, että 4 kertaa nyt vieressä pelattu ja kaikista tappiot, kotona 2 voittoa. Et pienistä, hyvin pienistä asioista on kiinni, että ei vaan meitä potkitaan niinku vieraskentällä tosi kovaa tällä hetkellä päähän, mut joukkueessa niinku kova usko on ja usko siihen omaan tekemiseen, kyllä se varmasti sitä kautta niin kääntyy. Kiitoksia oikein paljon, laitetaan mikrofonia sinne valmentaja Korhoselle. Onnittelut 3 pisteestä näin alkuun. Kiitoksia. Ja aika hyvin tuossa kuvailtiin ottelua jo sillä tavalla, että AC Oulu oli ottelun alussa ehkä niskan päällä ja KPV sai sen sitten käännettyä loppua kohden enemmän oman näköiseksi peliksi, niin miten se nyt näin meni? Joo, no kaikki on varmaan sanottu tuota niin jo monen kertaan, niin minä keskityn eri juttuihin. Äärettömän tärkeä voitto ensinnäkin niin kuin siihen lähtökohtiin nähden, mitä meillä tuossa pikkasen on takkuiltu ja tuota, niin sit vielä niin kuin tipahti tuossa alkulämmittelyssä Josimovi, ei otettu riskiä, jouduttiin vähän vaihtaa ja Rauhala tippui heti perään, että ei uskallettu siinäkään sitten mitään typeryyksiä tehdä. Mutta sitten pitää nostaa niin kuin Krullo tuli tosi hyvin sisään ja periaatteessa viime vuonna pelasi paljon pakkina, mutta nyt aika kylmiltään tuohon joutui ja selvisi siitä loistavasti. Ja mikä tässä niin kuin tärkeintä oli tietenkin se, että nyt niin kuin
tuossa loppumylläköitä oli, että nyt niin kuin oli näkyvissä, että nyt niin kuin halutaan voittaa se peli. Nyt oltiin valmiita syömään palloa ja heittäytyttiin eteen. Et se on niin kuin jatkon kannalta se on äärettömän tärkeä. Meiltä on sitä vähän niin kuin puuttunut. Et me on niin kuin pikkasen kuviteltu, että voitot tulee niin kuin helpolla itsestään, mut se on niin kuin mieletön työmäärä aina. Ja nyt niin kuin näytti, että oltiin valmiita niin kuin tekemään kaikki, että 3 pistettä lähtee. Et se oli niin kuin hyvä tänä päivänä. Kiitoksia oikein paljon valmentajille AC Oululle. Oikein hyvää kotimatkaa ja paljon onnea vielä tänään valmistuneille.